Kuntoutus on erittäin tärkeää sen takia, että sillä me saadaan potilaita takaisin entiseen asuntoon, kotiin, omatoimiseksi, itsenäiseksi toimijoiksi. Kuntoutus ja kaikki muukin hoito pitää tehdä silloin, kun se on tehokkainta. Ja aivoverenkiertohäiriössä kuntoutus on tehokkainta silloin, kun se aloitetaan nopeasti, koska silloin aivojen muovautuvuus on suurimmillaan ja silloin voidaan säilyttää niitä hermosoluja elävänä ja saadaan uusia ratayhteyksiä vielä muovattua. Ja se muovautuvuusvaihe on parhaimmillaan 3 kuukautta sairastumisesta, mutta vuoteen saakka tapahtuu merkittävää kuntoutumista. Aivoverenkiertohäiriöpotilaan ongelmat on moninaiset. On liikkumisen ongelmaa, silloin kaikki ymmärtää, tarvitaan fysioterapeuttia. On käsien ongelmaa, siihen meillä on toimintaterapeutti. Puheen ongelmaa, nielemisen ongelmaa, silloin tarvitaan puheterapeuttia. Näin lisäksi tietysti neuropsykologinen kuntoutus, jotta ehkä ajokorttikin pysyisi vielä voimassa. Ja raha on tärkeä asia kaikille, joten sosiaalityö täytyy muistaa, koska ei kukaan voi muistaa lääkärin niitä kaikkia etuisuuksia, mitä potilaalla on tarjolla. Kuntoutussuunnitelma pitää tehdä aina siinä yksikössä, jossa potilasta hoidetaan. Mutta sitten kun se valitettava usein menee terveyskeskukseen tällä hetkellä, niin terveyskeskuksessa pitää myös tehdä suunnitelma siitä, että mitä tehdään. Ja valitettavasti usein nykyään se tehdään sen mukaan, minkälaisia resursseja kunnalla on. Ja se on väärä menetelmä, koska silloin potilaan kuntoutuminen jää vaillinaiseksi ja itse asiassa siitä tulee tappioita kunnalle.